Tässä videossa minä ja Oravatus pelataan haastetta, joka nimi on Jos tapat pelaajan, kertoo sen lootit. Mennään videon kanssa. Niin, eli se ei kuule meitä. Kuuluu. No niin, minne me ländetään? Mistä me löydetään jotkut hyvät lootit, tulla tappaa ensimmäinen? Dämäri. Näitä. Ota yksi ase heti kun saa tapettua. Joo. Yksi ase, koska muuten me voi vaan luuttaa ja olla endgameen saakka niin hyvin luutella. Joo, go. Mä löysin AR. Yksi shotgun. Frenesin. Mä annan näitä luutata nopeutun chest. Bebe. No niin, ei saa. Niin hyvä. Ota luuttia! No tää munkin aja ei ostanut yhtään luuttia, mutta nyt droppa mun hauta. Mä tiimaan yhden kanssa. Me otettiin tässä splashia yhteiseksi. Älä tappaa sitä kun sillä on aseita. Sun täytyy droppaa sun aseet. Äijä, oliko nyt niin? Oliko nyt niin viisasti? Sun pitää auttaa. Hei, jos mä reboottaan sut. Niin! Jos mä reboottaan sut. Sehän käy, koska me tosiaan ollaan tosi hyviä rikkomaan sääntöjä. Ei sanottu säännöissä. No mä käyn heittää sut uudelleen. Älä matki mua. Mä sanon kyllä sen ennen sua. Mä sanottiin sen samaan aikaan. Miksi mulla näkyy tuolla ylhäällä, että mä käytän Sirenia, mut sit kun mä katson täällä, niin mulla näkyy tää Valencia myöskin. Kommentoikaa kumpi oli Kommentoikaa kumpi oikeassa, on parempi pelaa aika. Fortnitea, minä vai Oravatus? Oi jumala. Tupla V. Mä menisin jo tappaa itteni. Älä jo. Tää tulee videolle myös lisää tilaajia. Teet. Jos te nyt subscribaatte, niin mä revaan kaserin. Please, tilakkaa. Please. Okei, ne teki sen. No niin. Nyt se pitää riivottaa. Kiitos katsojat. Ilman teitä mä ois rotta. Häh? Ei mitä? MK7? Eiks tiennyt, että se tuli tähän? No niin, en mä pelannut tätä Tässä on peliä. myös Marvelin ne Starkin jutut. Nyt meni yli. Tässä on ne Starkin jutut. Metsi vaan luuttaa niin hyvät kamat, että sit kun jo mä Et sä saa luutata, kun meidän pitää tappaa joku. Ai niin, osaa ottaa vaan yhden. Niin. Mulla on pistooli. Hei tässä! Mitä täällä? Tällaiset. No, tai ihan Mä voin vaan hyppää noitten sisälle, mun 4 ei toimi. Roolipooli. Mä lähden ajaa. Hei, lasketaanko jos mä ajan autolle jonkun päältä? Kai se lasketaan. No joo, koska sä tapaat sen. No niin, tulkaa Pompi on tänne. vitsi ötökkä, koppa, kuoriainen. MC. Onko edes MC? Ei oo. Tossa on tyyppi. Jes, mä sain tapoa. Jäi, ja käymänpä hakee sen lootit. Mä hain. Mun luuteiksi tuli 1 sentinel. Oh my god, mä sain SMGn ja haulikan. Kato nää mun luutit. Oh my god. Stringer. Mä voin markkaa, mut harmaa essentia. Jätkää, mut tämmönen pakko. Siis sentinel ja OXR rifle. Hyi, mä sain ihan surkeet luutit. Pitääkö healing droppaa? Totta kai. Oi joo. Raksoja ei tarvitse. Hei muista, me ei saada luutata enempää. Mä vaan tässä mä saan tota OXR-ränkkiä. Ammon sautta, joo, sarakki sautta. Ei crash. Hei, droppa. Inputti, mä en pääse sen kyytiin. Se on mun auto.
Kato hei. Laita noi musiikit pois, tää voi olla copyrightti hei. Voi vitsi. Niin vaan. Venää. En mä osaa. Vitsi copyright auto, mä räjäytän tän. Räjäytään se. Mä en halua, että mun ekaista videosta tulee miinit ja käydään. On tosi hyvä aloitus. Sinne meni. Mietin kun Super Emil tulee kattoo tän, se sanoo, mikä on copyright? Hei, mut tietenkin ammut ja raksat saa ottaa, eiks niin? Joo. No niin, mä en saa ottaa noita. Joo, mulla on harmaa ääre. Mulla on harmaa furiaare ja vihreä Frenchi autoshotgun. Saanko mä droppaa näitä aseita? En. Saat. Mut sun... Enkö saa? Eiku et saa. Kun pitää käyttää niitä aseita. Missäs täällä on niitä jätkiä? Tää oli se spoton. Mä tiesin, että sä oot Blakerilla on lens Fortniteissa. Tiesin, että jos mä menen kysymään tätä, niin tää tulee tapahtua. Häh? Arvaa muista se. Sä saat puolet näistä tuloista, mitä mä saan mun videolla. Elikkä 0 euroa. Sehän on ihan massiivinen määrä. Niin, tuolla vihui. Tiedätkö mikä muu on massiivinen? Älä sano. No. Sitäkin varmaan tulee copyright. Niin tulee. Hei, onks toi... Pystyykö tuolla tappaa jonkun? Toi on se mitä mä luulen. Hei! Anna mä tavoisin toisen. Mä haluun luuttia, hei. Se on täällä jotain hyvää luuttia. Katsotaan luutit! Ai! Oh my god! Katsotaan luutit! Näillä oli ihan hullut luutit, paitsi näillä ei ollut shotgunia mulle. Mä sain sinisen sentinelin näiltä. No mä sen taas saan hei minit. Mäkin sain. Arvaa mikä tässä on paha juttu. Et mä en aio ottaa sua kyytiin. No, ei se niin paha Aina juttu. tuu kyytiin. Hei Venä. Mä tiedän mitä me tehdään. Tehdään oppastoppa juttuja. Tuo muuten alas. Enkö tuu sä nyt kyytiin? Mä en tuu sunkaan O-blokeille jos et... Kasari mietin jos O-blokkilaiset näkee tän video. Sit mä oon muuten vähän pahalla jutulla. Mennäänkö tonne PA? Haukutaan Me ei vaan saada 6-3. luutottaa ees. Venätään sinä joku vihu tulee ja annetaan niitä ottaa ne tavarat siitä. Joo, tehdään maailman kovin källi. Avataan se niille ja sitten ne tulee hakea sieltä ne jutut ja sit. Pystyis tosta saada glider, redeploy? Pystyy. Mä teen tähän merkki, että me ollaan. Mä voin tehdä tähän merkin. Sä voit varmaan finishata tätä. Hei! Oiva! Ei! Ei videolle! Mun pitää leikata tää kohta ja mun pitää räjäyttää tätä samaan aikaan. Ei kun älä leikkaa sitä vaan kun sä räjäytät tän. We are not supporting this. This is only oravatus. Mä en luutannut. Mä vaan avasin sen chestin. Gold! Kultahan me saadaan, se on tavallaan raksaa. Ja me ei saada vihujen kultia. Hei, mut me saadaan ottaa näistä slurpbaareista. Joo. Otan kaikki. Täällä on liian hyvä slurpeja. kama. Siis missä täällä on nää eksottiset lootit? Mä teen tälleen, et mä en ota sitä, mut mä valaan tästä vaan. Saman mä teen tällä. Hei, onks toi se mitä mä luulen? Onks toi se millä mä silloin kreatiivessa tein? Joo. Mm. No niin, mennään nyt veteleen noita jäät. Katsotaan jos ne jotkut ottaa noin.
Mä tipun. Tuolla on legendaarinen OX tommonen. Ottaa niitä. Jumpskaran kautta. Ei saada ottaa noita. Tää haaste on ihan tuskaa. Mä oisin halunnut luutata. Oltais mieluummin tehty joku grinding to... Haasteen? Oltais mieluummin tehty joku grinding to Unreal video. No siinä ei ois kestänyt niin kauan, että en ois jaksanut editoida ollenkaan. Ei oltais editoitu ollenkaan. No Ois antanut se mulle, en mä osaa editoida. Paitsi mä katon vaan mun puhelinta. Unedited version of it. Niin. Tää vedetään striimi. Juu. Onks sulla YouTube-kanava? On jo. Onks siellä videoita vielä vai onks tää sun ensimmäinen? Tää ensimmäinen. Älä mietikään luutata, hei. En ottanutkaan. Vähän puut näyttää jostain tuttuulta. Ne näyttää vähän niiltä Chapter 4. Ai niiltä, jotka oli siellä Himputin Citadelin vieressä. Just niiltä. Otetaanko auto? Anna mä autosen, please! Sai. Käykö autossa? Oh my god, sä pääsit kyytiin. Ai juman kakska. Ei uman aua. Venä, joku mun kaveri on käynyt Discordiin. No niin. Yrität sä räjäyttää tätä? Ei kun sun pitää ottaa paikkaa. Mä ajan sillä välin kun sä... Ui. Mikä toi nauru? Se onnistu. Näin helppoa on Mä en kyllä trollata ottanut tätä siitä. uravatusta. Laittakaa kommentteihin, jos te ootte ikinä trollannut ketään. Just niin. Orava sen sanoo. Mutta Orava on hullu YouTube-grinderi. Ja tässä mä mainitsen, että jos te painatte tilausnappulaa, niin teillä kestää siinä vaan 3 sekuntia. Ja tykkäyksessä on meitä. Hui että! Ja tää vihu ei näköjään painanut tykkäystä, niin sillä käy tällä. Ei jumala, eikö sillä käy siis? Sillä käy siis tällä. Niin kannattaa painaa sitä tilaus- ja tykkäysnappia. Eikö niin, Orava? Orava. Joo, mulla mennä netti. Hyvä vaan. Kato, heti lähti netti, kun sanottiin, että ei subscribeata. Just niin. Huonoja katsojia, kun saatte Oravan netikin tippumaan sillä, että te tilaa. Nyt tilaa. Fun fact, oiva. Mä näen sun Discord-nimen tuolta, joten sun oikea nimi droksattiin tuolta muuten. Kiva. Hei, mutta ei ne tiedä, kuka sä oot. Paitsi nyt nähdään just pleikarilla. Oli! Oiva, kuunteleksä sä? Äijä saa hitto suosio, kun sut addataan pleikarilla ton sun nimen takia. Oh! Mitä mä näen? Jäi! Okei. Mä tapoin sen. Hyvä. Se on mun vasara. Se on mun vasara. Hyvä. Se on mun vasara. Otan tää violetin. Katota luutit. Meitä! Nomskutaralla. Eihän tässä tilanteessa muuta voisi sanoa. Hei, tuppa tähän, Paju! Äijä, eikö se strugla? Täällä on jollakin... täällä on myyntinen minikuni täällä. Tarviin apua. 64. Suakbar. Jäi.
Joku varasti mun tapo. Täällä on joku. Auto tulee. Räkki 1 HP. Aio tappaa se, mä en halua vaan menettää mun passarai. Okei, jos et nyt vedä edes mua tänne taivaisiin. Täällä on hulilupteli. Joku snipaa sieltä. Mun on pakko tappaa tää. Älä tapa, anna mä tapasin. En mä voi. Tää tappaa mut. Huh! Ai mä tapas se. Mitä voi päättyä näin? Tää ei pääty näin. Varo, sillä on full HP kai. Aiva. Sä voit itse siinä samalla. Oiva, juokse vaan, juokse. Sä pystyt siihen. Sotiinko se näkyy? Se on siinä. Kuule boksilla sopii. Voi jumanska! No ei se hauta. Haluatko tehdä eikö toisen vai? Okei, me pelataan pelaa 2 matsia. Tää on eka matsi ennen sujunut oikein. Tää tulee sitten. Tää on niin 2 matsia oikeastaan. Jos me nyt ei voiteta, niin te saatte unsupan mukana vaan. Eiku ei. Jos me nyt ei voiteta, niin te saatte tilata mukana vaan. Jos me voitetaan, niin te saatte unsupan. Eikö niin Oiva? Joo. Käy mulle. Ja jos te autatte Oivaa saamaan Kaisenetskinin, jos joku kiinnostaa mulle tai Oivalta Kaisenetskinin, niin te saatte päästä seuraavalle videolle. Shoutoutin video. Ja pääsette videolle. Niin, 1000 tilaajaa jos saadaan, niin te saatte päättää, että seuraavassa videossa tulee. Kato nyt, sulla on sireeni päällä. Siis mä en nyt kuunnellut yhtään mitä sanoit, että mä kävellä tuonne päivän kiinni, mutta kiva. Chatista kuulin sen, mä en saa kuulla sitä. Mä katon videon jälkeen päästä. Mä en sanonut. Tää on pahaa siellä, en todellakaan. Okei, kiva. Mä en sitä luota suu. En mäkään luotais muu. No kiva kuulla. Mä näen tässä sun skinissä, tässä sun profiilikuvassa vähän samaa näköä. Kai sinä tilannut 3 ikon skinia. 3? Joo. Laulet, että olisi se eka. Siis sai 2 nyt, mut se eka skini on toi mikä sulla on päällä. Aura farming. Ai niin saattaa yhden aseen peli alkuun. Ei vitsi, sä menit joo. Jos mä saan niitä vihuja, ketkä tuolla on, te voitte unsubscribea Kaserin kanava. Okei, 3. matsiin. Tää on vika matsi, minkä mä pelaan. Tää on vika matsi, minkä mä pelaan. Älä jaksa. Mut sä leikkatakohan, niin ei mua kiinnosta. Niin. Hei, Eikä. No niin, mä en enää leikkaa. Oh! Ilmasta luuttia. Hei! Sun täytyy tulla ottaa nää luutit. No niin, laittakaa chattiin nää lorava. Jes, mä sain. Et saanut kaikkia, siinä on vielä ja toi pistooli. Sulla ei ammata maahan. Värin. Ai. Kiva katsoa sitä Golfia Caldermagia. Ois kyllä tosi hauskaa. En varmaan ikin pääsis enää videolle. No et niin. Ihan PTV, jos te saatte tälle videolle 1000 tykkäystä, niin... Monta kertaa sä oot sanonut näille ihan PTV. Mun pitää tehdä joku PTV-counteri tähän. Tee PTV kautta. Ihan PTV tää äijälle.
elämässä mua. Onneksi toi pätkästä sun ääni just on kohta. Ihan BTVtä ei ole. Joo! Ette kuule mitään. Hei. Tää on ihan hullu trollausta. Mun pitää laittaa nimeksi Kaserin trollausvideo. Sun pitää tehdä bloopers tästä videosta. Otetaan vaan tää onnistu ja sitten tehdään bloopers. Joo. Älä lähde korkuun, äijä. I wanna run away. Hei, tää on sit chapter 4. Silloin oikeetsestistä ois tullu. Oh. Mä olin valmiina jo painamaan quit game. Katso, mitä me tehdään tälle asialle, kun tää Oura haluaa lyödä koko ajan vasaralla. Ja sit kysyä, että käykö tää. Tota lyömistä, niin sitä... Mä en ikinä lopeta lyömistä. Vaan jos kaikki tyypit, jotka on poikia, tykkää tästä videosta, niin mä lopetan trollaamisen. Jos Orava ei lopeta tätä lyömistä, niin mä laitan sen tän videon tonne kuvaukseen. Tää Orava tuossa on ihan pellejä. No niin, kertokaa nyt siellä kommenteissa, että miten mä rankaisen. Haluatko raksaa? Mulla maksaa. Mä en saa puhua mun sijoita loppuun. Tää on oikeesti pelkkää trollausta. Mä vainoinko sit kun mä tuun tuohon ottamaan niitä niin... Ouli. Otat sä ilmasta. Saanko me ottaa äänestä, jos me tapetaan ne? Mitä me saadaanko? Jos me tapetaan... Et sä saat niitä botilla. NPCt ei lasketa, koska... Ei botit oo tyyppi. Mä tarkoitin NPCtä, koska niistä ei sais tappaa. Noniin, sun pitää lähteä mammaalia. Nyt jos te tilaatte, niin mä varmaan uskon, että Orava lopettaa. Varas asut tähän Power Rangeriin. Tilasko ne, nyt se tappaa minut. Tilasko ne? Tilas. Ne ei varmaan tilaannu. Ei tilannut. Se Power Ranger ei oo pelissä kauaa, sen mä vannon. No en oo mäkään. Siihen jäi meidän Power Ranger. Green Ranger all. Onko Mä lähden hauskaa? oppastoppaan. Eip. Heippa. Eip. Nyt tänne tulee sassi. Mitäs minä sassi? Oppastoppa, ei! Ei! Mun oppastoppa. Okei, mä voin ottaa sut kyytiin. Mennäpä kyytiin, poju. Okei. No niin, nyt anna mä ajan. Näin. Urellis. Mitä Urellis? Mä menen niin korkealle, että tää menee rikki. Mä en tiedä mitä me tehdään. Hypätään. Me gleisataan liikaa tätä videoa. Pitäisikö meidän lopettaa näitä tilauksia tykkäämisen juttujen sanominen? Me gleisataan tätä liikaa. Or else Hoods argument take us over. Mä vannon kohta tulee joku. Jos te subscribeaatte, niin me lopetetaan. Mä katson tuleeko. Noniin, täältä tulee viesti Grendalilta. Nyt kun lopetat tuon gleisaamisen. No en lopeta ennen kuin sä tilaat. Mitä inputtii? Noniin. Oli oppastoppa. Mitä mä tein? Tuossa on vihu. Ai. Kaseri, tää on ihan mad croc. Mä oon ihan mad croc. Oppa. Oppas tappa. Varo, oiva. Nyt musta tehdä niitä TikTok-edittejä, kun mä glutchan. Yksi jäi. Ota sä lootit.
Sun pitää ottaa sen lootit. Tapas toinen. Se on 1 HP. Sun pitää ottaa sen lootit. Mä haluan menettää mun troll-vasaraa. Niin mä haluan tappaa tätä. Ei oiva, nyt loppuu. Sun pitää ottaa nää tavarat tästä. Okei, sun pitää sanoa nyt niille. Sun pitää ottaa nää tavarat tästä. Jos te tilaatte kanavan, niin oiva lopettaa. Tilasitteko kanava? Ai ne tilas kanavan. Ei tilaa vielä, ei tilaa. Eikö? Noniin, nyt on tilassa, noniin. Mitäs pitää tehdä? Anna mulle toi hammeri. Mikä hammeri? Et sä saa. Kommentoiko, jos kaseri saa mun vasaran? Ei ne voi siihen vaikuttaa mitenkään. Tehdäänkö Skybase? Joo. Metsi tekee Skybase. Älä vittu. Tuo tekee Skybase. Joo, mä tuun. Eikö toimi? Oh crap. Mikä ei toimi? Äkkiä ulos! Äkkiä alas! Äkkiä alas! Äkkiä alas! Äkkiä alas! Mä trollaan! Mä laitan sut suojaan! Kaseri! Aurafarmausta. Tuossa on auto, tuossa on auto. Tämä on aurafarmausta. Tää ei ollut trollaamista, tää oli pelastamista. Tää ei ollut skriptattu, okei? Hyvä. Me ei amputa airstrikeja. Tuu tänne alakertaan tän meidän pommisuoja. Mun loppuu ihan PTV kaikki. Ei kun me mennään keskelle sitä. Meidän pitää kohdata se. When the sky no. Ei. Mä haluan tulla sen ampia. Ampia, sä sait tyykkä. Suu kiinni, rotta. Kiitos. Metsillä on 2 tappaa tässä matsissa. Mulla on 7. Metsä ei oo halunnut ottaa tuota mun vasaraa pois. Varaa saa. Mitä? Täällä voi vetää jotain tällä. Oh my god, kulilupteri! Kullijupteri. Seitkö toiseen? Kullijupteri on meidän! Kullijupteri on meidän! Joku vaan tässä kyyvissä. Kaseri, ammut toi! Ammut toi! Missä on? Jäi toinen. Kaseri, tuu hakee sen lootit, kun sen pitää. Siepura! Mut ammutaan. Apua. Apua. Ei. Mä voin hoitaa. Hoida. Ehkä. Silloin sulle 6 trollololololol, jos sä saat. Sitä mäkin, et seks mä voinkin hoitaa tän. Etsi luuta tähän. Mulla ei vaan oo kato A. Ja mä oon 50 HP, mä oon 1 shotti. Meitsi on 10 HP. Mä tapaan tän niin. Jos mä tapaan tän niin tää on varma. Tää on aurafarmausta oiva. Mä sit tehdään niitä TikTokerit tai ei. Sulle tulee niitä niin sun feedi, että... Oh, holy ass, TikTok-edit. Ah! Mä ehkä saan tän. Mä oon 4 HP! Mä oon 4 HP! Täällä mä 4 HP:na leikin täällä vedessä.
Mä vedän mun vikan medarin tässä. Vetämään mun stormidamage. Paljon stormidamage hittaa? 1. Se on mulle silti paha, koska mä oon 4 HP. Toi yksi on ollut jo hetken aikaa stormissa, niin sillä on väliä. Toi yksi trallalla on tuolla. Se on tappata! Mä vahingossa! Mun piti oikeesti käyttää tota L2. Takas reemauttas. Okei, me tehdään niitä historioita. Mä alkaa riiputtaa. Oli hiljaa! Okei, oiva. Miksi tehdään niitä edittejä? Niitä edittejä vaan tulee. Ei pysty enää riiputtaa. En pysty. Tästä tehdään niitä editoja. Ei voi nyt puhuu. Mä tarvin sun Sigma Voicea, että mä voitan tän.
Aseri! No. Mennäänkö sitä sitä, että ne saa unsu? Ei kun ne saa tilata, koska me hävittiin. Eiku ai niin joo. No, nähdään seuraavassa videossa. Se olisi toistaiseksi. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin tilaa kanava ja tykkää videosta. Saatte sitten meitä ja... Anyways, se olisi sitten moi moi. Se oli 4. yritys. Ei, kun 6. Pidetään tää videolla.